Startti 5 minuuttia. Mikä itellä? Mä ajattelin, että lähtee sitä yksi hetki juoksen niinku ilman vaatteita, mutta ei vissiin. Niin, niin. No, on siinä jotain paljon. Hienosti. Hyvä. Kun pitkä matka se juosta? Hyvä. Se on ihan kova vauhti päällä. Paljon juostu? Ai, harrastelitko juoksu? No niin. Miten vanha sä? No. Ai, kova ukka. Miten menee? Eka 50. Seiska takana. Aika vetää. Ekat kielit. Ei tuu. Noutaja liian aikasi. Tää pesua. Ai vittu, väärä suunta. Tää se on niinku 15 puolivälissä tää meikäläisen matka. Sulla se on vielä aika paljon kitumista edessä. Meikäläinen. Joo. Miltä tuntuu? Aika mukava työtä. Tää on tässä vaan yli puoliväli. Joo. Ei enää paljon. Ei, jopa. Ilmaisella aikaa. Joo. Reilu puolet matkasta tultu ja sen tiepätkä tässä.
helppoa pätkää. Jää hyvin jaksa. Ei ole silloin kyllä ihan mikään ykkösluokan kunto, mutta kunhan nyt rimpuillaan tänne. Oikein kiva juosta. Emme tiedä hauskaa.